moikka! Tää on taas Wonderwolf. Joo, mä oon taas täällä samassa alussa. Mä joudun nyt uudestaan etsiä kumppanin. Ja joo, mä en näyttänyt mitä mun piti etsiä, koska ainakin 6 minuuttia etittiin täällä. Ja no, elkkilehmät, ne on vieläkin täällä, älkää pelätkö. Ei ne ole mihinkään karanneet. Ja mulla on nyt vähän ongelmia. Lopeta. Mulla on vähän ongelmia niinku puhumisella, koska mulla on vähän yskää. Joo, I'm so sorry. Yskä tuli tänään voimaan. Ja minä haluan tämän kumppanin. Okei, eli ne uskoo mun. Outoa. Ensitapaaminen heti. Ei se haittaa, että silloin toi. Älä mene! Apua! Ei hän! Apua! Mitä tää voi olla quest? Joo! Nää sudet, ne on niin outoja, että teidänkin hermot lähtisi varmasti niitten takia. Ainakin mun hermot lähtee. En tiedä, lähteekö teidän kanssa. Ja viime videossa, miksi te ette äänestäneet? Miksi te ette laskeneet? Ja voisitteko ja tämän videon komentajia, niin te voisitte kuulkaas jo pistää, että minkä niminen voisi olla tää mun kumppani. Koska pitää sanoa, että mä en ite keksi mitään nimeä, niin keksikää te. Please. Toi on autoääni, täällä on jossain. Älä me! Stupido! Et kara. Etkö sinä vieläkään luot? Rämpää! No niin. Please. Eikö tämä vielä kerran pitää noin? I love you. Noin. Not ready. Aloitetaan. Ei halua katsoa. Jee, mennään etsiä ruokaa. Tuolla päin on ruokaa. Ja no, ne on elkkilehmien hajuja. Miltä tuntuu, jos te luulitte, että ne poistettui? No, miltä tuntuu, kun ne ei oo poistettu? Ja te luulitte niin. Katsokaa omiin silmin, elkkilehmä. Ei pienukainen kaveri. Hei sä mun poikis, sä voisit pitää ton emon kaukana. Mennään ottaa lisää tuolla. Ei, tämä. Miksi mä otan koko ajan näitä pieniä? Miksi?
Miksi mä en ota isoja? Mä sain täällä selkäsaunaa. Ja jos te kuulette muutakin ääntä kuin mun ääntä, niin joo, se on mun pikkuveli. Just joo. Joo, hyvä, pidä se kaukana. Niin noin. Huhhuh. Näitkö mitä mä tehtiin? Etkö sä jos syödä? Minä aion. Okei, ja nyt minä otan tuon. Tuolla ei ole baby. Mihin tuo? Erkkilehmä. Joo, kattokaa miten teidän liittolaisenne kuolee. Se on surullista. Pitäkää hiljaiset hetket Elkkilehmälle 100. Se on sen uusi nimi, Elkkilehmä 100. Aika outo nimi. En itse haluaisi semmoista. Mutta kun neitä on niin paljon, niin on pakko nyt laittaa hassu nimi. Stamina! Voisitko puolustaa itseäs? Juu. Miksi sä otat sitä? Mitä toi tekee? Miksi sä alistat tuolla omaa? Joo, yhteistyöllä paras on. Mutta silti, sä oot outo. Miten paljon sä haluat enää saalistan? Yes! Mä voin muuttaa tän vielä. Mutta niinku täksi ajaksi sun nimi on vaikkapa mä en osaa sille nimeä. No vaikka Aaron. Mä matkin nyt mun pikkuveleä. Mut se on teidän käsissä. Te saatte muuttaa sen. Jee, meillä on kumppani. Tuolla on Aaron. Juu, kyllä me osataan. Kamalat äänet. Juu. Ok. Ja pissi. Kotka! Mä haluan tappaa kotkaan. Kotka. Miksi kotkia ei voi tappaa? Ois niin kivaa tappaa kotkia, ette te tiedäkään. Keitä te ootte? Ootteko te tuntemattomia susia? Te ootte liian nopeita, siksi me ei varmaan saa teitä kiinni. Meidän pitää olla nopeita näitten territorieitten juttujen kanssa. Kaikki sudet taistelevat täällä niistä. Mä haluan mennä tonne ylöspäin, koska mä haluan olla Kukkulan kingi. Joo, Kukkulan kingi, eli susi, joka on Kukkulassa. Eli mennään. Kiivetään harjaiteiden yli. Oikeesti? Onks mä nyt eilisen videossa? Mä en pysty edes kiipemään. Tän videon nimiksi voi tulla
Meitsi ei pysty kiipeämään. Eikö se olekin hyvä nimi? Mun mielestä ei. Mitä? Bisonit. Älä ulvo! Älä ulvo tai meistä tulee koiran ruokaa. Eli täällä päin on denni, tai mitä sanotaan luola, johon jos me tahdotaan, niin me saadaan poikaisia, tai poikasia. Eli siis jossain täällä. Ottakaa. Täällä taistellaan selviytymisestä. Ja selviytyminen on niin rankkaa. Ettei sitä pysty. Noin. Nyt ei pitäisi kuulla enää outoja ääniä. Koska mun pikkuveli lähti juuri, että täällä on niin tylsä, minä lähden, ois oikeesti sanonut niin. Se Denin on pakko olla jossain täällä. What? Mun pitäis haistaa se. Oletko sinä, Deni? Pystyykö sudet haistaa niitä denejä? Se auttaisi mua niin paljon. Eli mä varmaan huutaisin halleluja, eli se on jossain täällä päin. Njam, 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 njam. Mä pitää taistella selviytymisestä, eikö nu? Deni! Deni, onks sä Deni? Oot sä Deni? Me saatiin siis eka Deni, kivaa. Tonne päin. Tonne päin. Kaikki sen tietää tonne päin. Missä me ollaan? Siis viimeksi mä pyöritin koko ajan jossain täällä, niin tietenkin me ei löydetty mitään. Mulla näyttää olevan vähän erikoisemmin ne territoriut. No se ei oo nyt tärkeetä. Mennään vaan jotain tietä. Pitäisikö nukkua tässä nopeasti, että... Sleepy, sleepy, sleepy. Mä pelästyin. Miten lähellä? Alamäkeä. Ai me... Tää nyt aika Denin paikalla. Ai tässä on Deni. Vanha Wolf Deni. Eli joku susi on kaivannut sen. Sit se on jättänyt sen. Tosi fiksua. Te kaivatte Denin. Sitten kasvatatte siellä pentua. Ja sitten jätätte sen. Surullista. Ja siis jos joku miettii, että mitä territoria, mitä reviiriä, niin joo, mehän pitää tehdä täällä reviiriä, niin vastaus siihen me voidaan saada söpöpentuja. Odottakaa. Tässä on pilot, että... Eikö siellä ole missään territoria noin on?
Tää sanoo, että kaikkea, että mistä voi. Mä haluan päästä tähän, saada tän, omaksi toikin tommottiin. Mä en tiedä miksi, mutta mulla käy aina semmonen on, että mä saan olla keskellä. Mä en päässä se ikinä semmottiin. Niinku, että kaikki muut sudet saa muhun mennä muihin. Se on ihan hyvä joskus. Niin kuin meidän luokka 3C on kiva joskus. Koska aina, kun opettaja lähtee jonnekin muualle, niin te ette varmaan kuulisi ees, jos elefantti tippuisi, että tunt. Ja se on niin iso pelakka, että te kuulisitte niinku se melakan vain. Enää yksi deni, niin mä tykkään enemmän niinku etsiä niitä denejä. Ja mä tiedän, että tässä jossain on niinku deni. Ja mä haluan sen denin. Onko selvä? Mä en tiedä miksi, mutta aina jos mä pelaan tämmöisiä pelejä, pitää selviytyä. Ja niin. Mulla meinaa tulee koko ajan pissat housuihin. Ja muistaakseni se eilen, kun olin siellä myrskyn kohdalla, niin kun mä olin niinku lähellä ja Salma vilisi, niin mä oikeasti meinasin pissata housuihin. Jipsis. No niin, meillä on ihan pian täällä. Näyttää jo vähän tutulta. Ehkä. Pum pum. Joo. Mun on pakko saada tää mun dennin paikaksi. Of course. Pitää pissata vielä tähän, että kaikki tietää, että tämä on minun paikkani. Ja joo, tää peli on selviytymisestä, ei semmoitti, että täällä ei tarvitse tehdä mitään. No ei, sun pitää etsiä ruokaa. Sit kun sä saat, niin hoitaa pentuja. Niin minä sanon, täällä jossain on se deni. Minä olen katsonut niinku yksi pelaaja pelastaa, tai tubettaja. Niin kuin minä. Niin se pelasi tätä. Ja löysi täällä jossain kivan denin, jonka minäkin haluan. Niin mä nyt käytän aika varma denin etsimiseen. No en höpi. Au! Pää sattus varmaan. Mä näen sen! Nyt mä näen sen. Tässä on mun lemppari deni. Nyt me löydettiin riittävästi denejä. Mä otan kai. Sitten kun te valitte jonkun den, joka näyttää teidän mielestä jo talvelta kivalta, niin kuin minä löysin nyt, niin tämän pitäisi niin kuin yrittää mahdollisimman paljon täältä ympäriltä. Niin kuin laittaa paljon reviiriä, niin te voitte saada sen, ja mä oon nyt vähän huonosti menossa jota sutta päin. Onks mä lähellä tonta... Onks tää vapaa jo? On tää vapaa ja mä en huomannut. Ypsis. Mä toivon, että tykkäätte näistä videoista. Toivottavasti tykkäätte. Ois surullista, että mä tekisin videoita turhaan. Miten mä pystytte, että jee, hyvä video, mutta oikeesti vain sanot, että ihan tylsä video. Ei ansaitse edes näitä kommentteja. Se on surullista, että oot oikeesti tommottiin. Ja siinä mä ehkä lopetan tän. Mitä mä en halua. Onko selvä? Mä en halua lopettaa tätä kanavaa. Tää on niin kiva.
Jos minä pistän nyt vähän raipalla tai pohkeita, niin ehkä mä sanon tällä videolla pentuja. Että sanoin niin kuin me odotetaan jo pentuja. Ja meidän pitäisi saada ensin reviirit. Ja mun mielestä jos se kuuluu oikein, niin eikö tuo minun kumppanin pitäisi etsiä niitä? Niin, sinun pitäisi etsiä mulle ruokaa ja tehdä reviiriä. Jos et tiennyt. Jos et tiennyt, niin mä oon pettynyt susta. Minä haluan tuon paikan. Joo, tuon. Ja siis joo, tää on myös semmoinen, että muut yritän varata teidän paikkoja. Teidän paikkoja, onko selvä? Niitä pitää myös vähän vahtiin niitä. Siis miten kauas me jo juostiin? Me oltiin jossain täällä. Me juostiin tämmöisen kuulo. Hei, me ollaan jo muistettaimme. Meillä ei kenenkään reviiri. No nyt kyllä meidän reviirillä. Pitäisi nyt vähän vaikeeta puhua, kun on koko ajan yskä. Hyvä, meillä on aika paljon reviiriä jo. Mä haluan tarkistaa, että jos mä on niinku tuntematonsuus ja mä haistan tällä täällä jossain on varmaan penttiä. Niin että mä löydän liian nopeasti sen Denin, jonka mä vaan otin. Toivottavasti ei huomaa, minä haluan syödä pentuja. Mitä täällä löytyy? Mä katon. Mä oon aika tämmötti rajalla. Sinja itäni täällä on tuolla. Haistelen. Tuolla näyttää olevan Denin. On aika turvassa sanottuna. Äänihän tunnolla on turvassa kyllä. Mäkin uskon, että me ollaan turvassa. Sitten kun me lopenut, niin mä otan enemmän riskiä. Ja niinku... Tää on aika hyvä, ettei toiminut, kun ehkä vähän ärsytti, että tuli talvi. Ja nyt ei muuten lagaa niin paljon. Wow. Viime videoilla tää lagas niin paljon, että kaikkien päät meni sekas. Ja nyt, en enää lagaa. Olen kiltti peli. Tietenkin mä pian sanon liian paljon ja kiitän sitä niin paljon, että se pian alkaa lagaa niin paljon, että mun peli tippuu. Tietenkin se nyt pian tippuu, että pam! Upsiis! Tippus peli! Mä tein vahingossa, en tehnyt yhtään. Sä saat sen syödä itse. Ei oo mukavaa tietää täällä. Miten? Joku mä olin tossa. Tossa lähellä. Juokse! Pistä pohkeita! Skibidi sammakko. Skibidi matkallaan. Saku sammakko kosia matkallaan. Oho. Mä en laula sitä. Kun se on niin suosittu laulu. Se Skibidi sammakko. Että se pian jätän kaikkien mielen ja sitten otetaan edelleen Skibidi sammakko. Wow. Saako sammakko kosia matkallaan? Aha. Se lauleli kauniita laulujaan sulle. Vaan sulle. Eikä ikinä lopettanut vaikka kaskit. Aha. Miten paljon mä oon jo laittanut näitä? 11.4 enää, mä oon nopea. Tänään me ehkä saadaan pieniä lapsia. Se ois kiva, jos me saatais pieniä lapsia.
Niin kivaa. No, tuolla menee kani. Sä sait sen. No syö sen. Mullakin on vähän nälkä kyllä. Mutta minä olen hyvä. Mä menen nukkumaan, se riittää mulle. Mutta kyllä jos haluat olla hyvä iskä meidän pennuille, niin sun pitää olla hyvin parempi. Pennut ei arvosta tuonlaista isää. In the stillness of the night, whispers of the moonlight, softly calling out your name. Lost in dreams, it's all the same. Sleep, close your eyes and drift away into the realms where dreams do play. Rest your weary soul and mind in the solace that you'll find. Of the night, whispers of the moonlight, softly calling out your name. Lost in dreams, it's all the same. Sleep, close your eyes and drift away into the realms where dreams do play. Rest your weary soul and mind in the solace that you'll find. Nyt mä pistän mahdollisimman paljon pohkeita, jotta te ette saa nähdä vasta 4. videolla, että mites tämä nyt kävi. Mä en ihan tykkää laittaa näitä reviiriä. Se on niin pitkästyttävää. Ja mä en tiedä, että kuka, mutta ei varmaan kukaan tykkää tehdä mitään pitkästyttävää. Jos joku tykkää, niin mä haluan sen numeron, mä että hei, miten sä tykkäät Hei, mä en saa potkuja. Okei, sain. Mitä? Mitä? Tämä on meidän reviiriä. Minäkin. Takaa jo. Meidän reviiri. Ristavarkaat, jos ette tienneet. Jos me oltais soturikissa, niin mä oon varmaan varjoklaanissa. Ja te ootte varmaan myrskyklaanissa, niin ristavarkaat. Varjoklaanilla ja myrskyklaanilla tuleekin aika monta kertaa riitoja. Rumista vielä vähän enemmän myrskyklaanilla ja tuuliklaanilla. Sullekin. Oma vika, että tulit reviirille. Sä saat kunnolla kunniasi, että tulit meidän reviirille. Onko selvä? Tämä on meidän reviiriä. Odota vain, et tuu pian olemaan kunnossa. Oma vika! Ja sen takia, että sä teit mulle näin, sulle tulee vielä tommottia pissiä. Ja sinä
pysyt kaukana. Kehtaatkin tulla takas. Varjoklaanilaiset hyökkäävät. Ja me oikeesti myrskyklaani on yksi mun lemppareista klaaneista. Rikos se! Oikeesti Aaron. Ottakaa siitä, saatte pissiä. Näin mä kostan. Ja tuon jutun nimi, sen nimi oli Kosto. Pistäkää sen nimi talteen. Onko selvä? Mä rajalla. Siis. Vähän kosto, että ne tuli meidän reviirille. Vetään tämmönen vähän varovaisemmin reviirin. Mitä? Missä? Jos te näette ton merkin, niin juoskaavan omalle reviirille. Se voi tarkoittaa susia. Jos ette tienneet. Annan vaan semmosen vinkin. Joo. Mua vähän pelottaa olla näitten reviirillä. Okay. Miten paljon vielä? 2. Ei mä sanon, että siihen mentiin. Kiva. Tykkään natsihmetteistä. No, mä taidan lopettaa pian tämän videon tähän. Tiedoksi vain. Ja koska mä haluan vähän jännitystä teille, että katsotte tämän videon, niin ehkä minä teen pikkuisten pikkuvauvojenkin. Ehkä vain. No, viimeksi me tällä tulkotaan vähän, että pssst. Ja no, mä varmaan jätän tämän videon tähän pian. Eli toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Muista tykätä, pistä kommentti ja kello päälle, niin tulet näkemään kaikki videot ja kiitti kun katsoit.